No niin, tervetuloa tähän Mestisotteluun JYP Akatemia Hokki lehdistötilaisuuteen. Kyseessä siis JYP Akatemian osalta tällä kaudella viimeinen peli Mestistä. Peli päättyi Hokin 1-3 voittoon ja otetaan valmentajien kommentit ja ensimmäisenä Hokki ja Petri Mattila. No joo, tavoite oli runkosarja 76 pistettä ja 81 saatiin ja sijat 4 ja 5 laskettiin, että olisi haarukassa. Ja jos oikein ymmärsin tämän päivän muut tulokset, niin me oltaisiin nyt siinä neljäntenä ja päästäisiin keskiviikkona playoffit kotona aloittaa, että pitää olla tyytyväinen joukkueen kokonaismatkaa, vaikka tässä nyt tietysti viimeiset pelit vähän taapertamista oli ja ajatus oli tietysti osittain ymmärrettävästikin jo vähän muualla ja pelaajat varoo loukkaantumisia ja niin edelleen, mutta 3-1 voitto tänäänkin niin kuin eilen, niin kyllä nämä nyt kuitenkin antaa sen tarvittava itseluottamukseen. Meillä on vielä vino-pino pelaajia tuo kotona odottamassa pudotuspeli alkua ja varmasti sieltä äijä tervehtyy, niin tästä on hyvä jatkaa ja tietysti JYPiä vastaan, niin 4 peliä 12 pistettä, niin sillä sektorillakaan joukkue ei olisi paremmin voinut suorittaa. Että iloisin mielin Kajaaniin ja playoffeja odotellessa. Kiitos. Kiitoksia ja sitten JYP Akatemia ja Jukka Ahvenjärvi. Onnittelut Hokille. Me oltiin todellakin tällä kaudella niin Hokin semmoinen pisteautomaatti. Pelit oli kuitenkin tiiviitä ja voi sanoa, että aika vauhdikkaita, tapahtui monen näköistä. Onnea vielä teille jatkoon playoffeja varten. Tänään energia oli tuohon ensimmäiseen erään ihan ok, vaikka voi sanoa, että lähtökohdat oli aika vaikeat eilistä pelistä. Pettymys oli aika suuri, koska jäätiin ulos playoffeista. Pelaajat oli oikeasti pettyneitä, voi sanoa sillä tavalla, että on iloinen pelaajien puolesta, että he olivat pettyneitä, eivät olleet helpottuneita siitä, että pelit loppuivat, vaan nimenomaan karvas kalkki on nieltävä joskus, että voi mennä eteenpäin pelaajana ja kehittyä lisää. Toinen erä oli tänään meillä sellainen, että me ei päästy peliä kääntämään riittävän nopeasti. Nopeasti oli pikkusen hosumista ja ei liikuttu kiekon kanssa tarpeeksi, että olisi pystytty avaamaan niitä syöttökulmia riittävän hyvin sieltä ja tulemaan ylös. Kolmanteen erään sitten koitettiin vielä terästäytyä sillä, että tämä on kuitenkin viimeinen kotipeli tälle kaudelle ja tehdään se työ oikeasti loppuun asti. Yksikään äijä ei anna periksi siellä ja näin tapahtui, mutta ei riittänyt tänään tuohon, että olisi pisteitä saatu. Mutta matka jatkuu tästä eteenpäin, pari viikkoa huilataan ja sen jälkeen joukkue uudestaan kasaan ja harjoitellaan vielä tuonne huhtikuun loppuun asti. Katsotaan, miten sitten homma jatkuu eteenpäin. Kiitokset kaikille yhteistyökumppaneille ja Akatemian toimihenkilöille. Teidän kanssa on ollut mukava tehdä töitä. Tämän pitemmälle ei riittänyt. Jääkiekko on rehellinen peli ja tässä oli tulos tällä kaudella. Kiitos. Kiitoksia valmentajat. Ja sitten jos medialla lehdistöllä on lisää kysyttäviä, niin nyt voi esittää niitä. Ellei kysyttäviä sen ihmeemmin ole, niin toivotan kaikille paikalla olijoille hyvää iltaa Kajaani Hokille, hyviä playoffeja ja hyvää kotimatkaa ja kiitän kaikkia. Kiitos.